Otteluennakkoa tulevasta Musa KPV 27.8. lauantaina kello 17. Tuo ottelu pelataan Porissa. Haastattelussa meillä Aleksi Pahkasalo. Juuri treenit loppunut. Miltä noi treenit maistu? Joo, hyvältä maistui. Et Niko oli laatunut meille hyvät treenit tuossa. Käytiin vähän tilanteenvaihtoa, tilanteita läpi ja hyökkäysmalleja läpi. Ja joo, niin kuin edelliset pari viikkoa heti kun Niko tuli tuohon johtoon, niin tai valmennustiimiin, niin, tai valmentajaksi, niin vapautui toi tunnelma tuossa treeni ilmapiirissä. Tuli semmoinen työrauha kaikille ja sitä on nyt jatkunut 2 viikkoa ja se on näkynyt myös tuloksissa kanssa, että mukavat treenit. Onko toi, juuri toi vapautuneisuus semmoinen suuri muutos, mikä nyt on tapahtunut joukkuessa? Todennäköisesti suurin, joo. Että kaverit tulee treeneihin hymysuin ja joo, meillä on hauskaa ja me nautitaan nyt tällä hetkellä futiksesta ja se on todella todella tärkeä asia, jos haluaa menestyä. Se on varmaan se suuri, kyllä. Viikonloppuna menestystä tuli paitsi joukkueelle myös itsellesi, niin miltä nuo 2 huikeaa maalia tuntui? Joo, niitä on odotettu. Semmoinen huojentunut olo tuli niistä maaleista, että mä asetan itselleni tosi isot odotukset, niin kuin monet muutkin varmasti asettavat. Ja sitten kun ei onnistu tuossa alkukaudessa, niin kyllä siitä tulee semmoinen pieni paine ja kaikkea. Mutta ei tässä mitään selityksiä tuosta alkukaudesta, vaikka oli tosi sekavaa kaikin puolin. Et ei mitään selityksiä, mutta viimeinkin ne maalit tuntui todella hyvältä ja tästä on kiva jatkaa. Tulevana viikonloppuna Porissa pelataan Luonnonnurmella. Miten paljon tuo eroaa tuo Luonnonnurmi tästä Keinonurmesta, mikä Kokkolassa on? On se erilainen alusta. Pallo liikkuu vähän eri lailla. Saadaan tuossa perjantain treenit Nurmella alle. Et se auttaa vähän ja saadaan tottua vähän siihen Luonnonnurmeen. Mut on se vähän erilaista. Jotkut tykkää, jotkut ei. Mulle ei oikeastaan niin suurta eroa siinä. Että pallot menee maaliin alustasta huolimatta. Toivottavasti näin kyllä. Jos viikonloppuna tulee pilkku ja pääset vetämään, niin mihin pallo sijoitetaan? No tota en todellakaan paljasta, mutta mä en itse asiassa taida olla täällä. Pitää kysyä Nikolta, että kuka ton pilkkuvastuun saa ottaa. Tähän asti se on ollut Aksun ja Sebun ja mun välille. Et pitää kysyä Nikolta, että saaks mä edes vetää niitä. Jätetään salaisuudeksi, mutta miehellä taitaa maalinälkä kuitenkin olla kohdillaan. Kyllä on, joo. Tässä toivottavasti jatkuu tuo maaliputki ja kyllä, ehdottomasti. Tosi iso maalinälkä tällä hetkellä. Haluan vaan päästä tekemään lisää maaleja. Tietenkin myös antaa maalisyöttöjä, että se on myös iso osa mun peli. Aleksi, kiitoksia haastattelusta ja tsemppiä tulevaan Pori-peliin. Kiitos paljon. Musa KPV-otteluennakossa haastattelussa päävalmentaja Niko Kalliokoski. Niko, vapauttava voittoputki alla. Miten toi näkyy joukkueessa tällä hetkellä? No kyllä se tietyllä tavalla varmaan tuo vapautunutta tekemistä tuohon harjoituskentälle ja ilmapiiri kopissa on sitä myötä vähän vapautuneempi ja juttu lentää taas vähän enemmän, että siellä on vähän päät noussut taas ylöspäin siltä osin, ettei kengän kantoja katsella ja mietitä niitä syntyjä syviä, että miksi ei tuloksia tule, että sitä kautta varmaan tuo semmoista tiettyä levollisuutta tuohon meidän jokapäiväiseen toimintaan. Lauantaina puhuit tuon voitokkaan Knistan ottelun jälkeen, että puolustuspeli oli se ydin siihen otteluun. Onko tämä sun pelikirjan ydin nimenomaan puolustuspelaamisen kautta voittoon? No se taitaa olla jokaisen jalkapallon valmentaja tai aika lailla suurimman osa, että kyllä se puolustuspeli pitää olla kunnossa. Että jos päästät liikaa maaleja, niin silloin on yleensä vaikea voittaakin. Että tietysti sitä ei olla edes ihan mahdottomasti reenattu nyt tässä viimeisen 1,5 viikon aikana. Että ollaan käyty pääpiirteitä ja muistuteltu tietyistä asioista ja sitten kun ollaan pikkusen vaihdettu muotoa, niin ollaan käyty sitä hyökkäyspelaamista ja ollaan sitä kautta pystytty olemaan pikkusen vaarallisempia ja saamaan niitä enempi hyökkäyksiä ja sitä kautta maaleja. Et molempia ollaan jonkun verran panostettu, että semmoinen hyvä tasapaino. Käännetään katseita hieman tulevaan lauantain otteluun. Onko joukkueen tervehtymistilanne hyvä? No tervehtymistilanne on ihan hyvä, että sieltä nyt Simo oli jo viimeksi penkillä, oli ottamassa tuntumaa taas ottelutapahtumaan joukkueen mukana, että ei ollut suurta halua välttämättä peluttaa sitä siinä ottelussa, että jos ei tarvettu ja Adami vapautuu pelikielosta ja ei tullut uusia pelikieltoja, niin sitä kautta niin lähtökohta, pelaajatilanne
pelaajatilanteen kannalta on parempi kuin Knistan peli. Minkälaisia mietteitä tuosta tulevasta musaottelusta? No musaa, mä katsoin tuossa tuon Jaro-pelin, minkä ne pelasivat sunnuntaina, ja olen nähnyt yhden aikaisemman pelin, taisi olla Vepsua vastaan. Ja siellä on tuttu kaveri penkiin päässä, Ulasen Ville, että ollaan samalla kurssilla tuolla Eerikkilässä. Paljon ollaan puhuttu jalkapallosta ja oman joukkueen pelaamisesta tässä läpi vuoden, kun ollaan nähty tuolla, ja tiedän Villen tavan toimia ja tiedän, mitä Ville haluaa aika paljon. Et kyllä se on semmoista porilaista ja Ulasen näköistä jalkapalloa, että on fyysinen joukkue, on kova taisteleen ja on erittäin vahva erikoistilanteessa. Et nyt tulee vähän uudenlainen haaste, että pitkästä aikaa todennäköisesti joukkue, joka pelaa ihan erilaisella muodostelmalla kuin edelliset vastustajat. KPV kuitenkin lienee valmis. KPV on valmis. Niko, kiitoksia haastattelusta. Kiitos. Ja tuon pelin voit katsoa livenä Elisa Viihteen kautta.